Hei! Tervetuloa Greeniin, Hotel Hagan uuteen ja innovatiiviseen kokoustilaan. Täällä kokoukset tehostuvat ja omasta puolestani voin sanoa, että kokoustajat aktivoituvat. Greeni on huomisen kokoustila. Tällä ryhmä tekee tulosta yhdessä ideoiden vapaassa ilmapiirissä. Greeni on myös erityinen kokoushuone sen takia, että täällä tutkitaan tulevaisuutta. Haaga-Helia ammattikorkeakoulu tutkii Greeniä ja sen palveluja selvittääkseen, miten ne voivat vastata yleisimpiin kokoushaasteisiin. Tule tutustumaan huomisen kokoustila Greeniin Best Western Hotel Hagassa Nuijamiesten tiellä. Varaa tila käyttöösi ja tee kokouksistasi innostavampia ja tehokkaampia. Tervetuloa Greeniin!